Punkkikarkote vaikuttaa noin kuukauden ajan. Punkkikausi alkaa, kun lumet sulavat ja jatkuu pitkälle syksyyn. Puutiaisten häätöön ja ennaltaehkäisyyn tarkoitettuja liuosvalmisteita on useita. Aine levitetään paikallisesti koiran selkään iholle. Turkkiin tehdään jakaus, jotta liuos varmasti tulee suoraan iholle, ei karvoihin. Liuosta puristetaan ampullista iholle noin 3 senttimetrin pituiselle alueelle. Tarkista aina pakkauksen ohjeesta tarvittava levityskohtien määrä. Jos lemmikin iho on kuiva tai sen tiedetään olevan herkkäihoinen, valmistetta voi laittaa pidempään jakaukseen. Tavoitteena on jakaa lääke laajemmalle alueelle ja näin välttää paikallista ihoärsytystä. Jos lääke aiheuttaa voimakkaita ihooireita, koira tai kissa pestään välittömästi pesuaineella, joka tehokkaasti poistaa ihosta rasvan ja lääkkeen. Pesun jälkeen ota yhteys eläinlääkäriisi ja neuvottele jatkohoidosta. Lääke vaatii levitäkseen ihon rasvaa. Lemmikkiä ei saa pestä ennen lääkkeen annostelua, sillä pesuaine poistaa ihon luonnollisen rasvakerroksen. Shampoo-pesun jälkeen pitää odottaa muutama päivä ennen kuin voi lääkitä.